monista valtioiden ihmisille ja tietoa kaupamies 2K-produktioihin kakkoskanavalle. Joo, mulla nyt on myöskin kakkoskanava tällä mun kanavalla, koska tietämästä syystä, niin toi mun YouTube-kanava ollaan bannittu. Enkä tiedä sitä syytä, niin meikäinen luo itselleen kakkoskanavan, jolle meikäinen nyt on aikaa tekemään niin näitä videoita. Ja mikä on äsken toi QTA-video, on QTA-video editoimassa, joka mun piti julkaista mun ykköskanavalle, niin se video tulee julkaisen tälle kanavalle. Mutta joo, että jos niinku vaikka kiinnostaa, niin jatkaa ihmisen kanava ja kertokaa tästä kanavasta kavereillenne. Mutta ei kai se ole muuta, että nähdään taas tulevaisuudessa, että ihmiset, morjens.